Lähdettiin tässä Kullannupun kanssa vähän illalta lenkille kattelemaan tätä meidän nättiä kylää. Siellä meidän pupilla valot killottellaan, vaikka ei se auki nyt ole. Kuva mennä välillä vähän hämääräksi. Liikennetiellä on kuin Lontoossa aina tälle iltasi. Siinä meidän vanha kapakka, tuossa Santra. Ollut jo parikymmentä vuotta ainakin hiljaisena. Ja uusi pupi tuolla toisella puolella. Tuossa on se entinen matkakoti Amalgaami, jossa oli Helsingin Sanomissakin juttu, että Anoppi vihja Amalgaam. Joo. Semmonen mielenkiintoinen juttu tuli tänä aamuna nimien historiasta vähän, että tämä saastamoinen nimi, sen alkuperä on aika jännä. Se oli Härmänkylä tuolla Pohjanmaalla ja otit jouluvalot. Härmänkylästä kuningas vaati satamiestä lähetettäväksi sotaan. Eli se aika pitää olla sitten siellä 1700-luvulla, ei meillä sen jälkeen ole kuningasta ollut, niin tuota Härmänkylästä lähti sata ja ainoa, joka palasi, oli tämmönen pikkunen häjymies. Paikkakunnalla sitten päiviteltiin, että sadasta moinen palasi. Eli sadasta moinen, saasta moinen. Tämmösen tarinan kertoi muuan asiakas tuossa aamulla. Kesäpaikka Anopille, niin olikin tuo Amalgaam juuri. Sillä meidän asema on, mutta sekin nyt ei pimmessä paljon killota. Tuollahan se on se meidän kylän perinteinen keskusta, tuo just tuo pupin seutu, mutta se on nyttemmin sitten keskittynyt elämä enempi tänne yläkylälle sillan tähän päähän. Kaikki liiketoiminta ja pankkejahan ei enää olekaan, ne loppuvat täältä kokonansa.
tässä on kuitenkin... Siinä on erittäin upea rakennus. Vuodelta 28 siinä on ollut minun nuoruudessa kauppasampo. Nyt se on ihan yksityisasuntona. Ei varmaan niinku ihan minkä tyhjä taskun kotina. Tuossa on helluntaiseurakunta rakennus. Komeeta on kylällä. Nähdään vielä tuonne sillan päähän ja katsellaan tätä ydinkeskustaa. Komea pankin rakennus on siinä, mutta ei siinä pankki toimi enää. On näitä säästöjä, että Syrjäkylän konttorit kiinni. Parrailla oli pankki sitten tuolla tien toisellakin puolella yhtä aikaa. Sai kahden pankin välissä rampata lainoja kyselemässä ja vekseleet, jos ei toinen antanut, niin kävi sitten toisesta. Tämmönen pätkä tästä nyt tällä kertaa tuli, että äveriäs öhtys.